kilpailun voittaja Sari Hänninen. Kiuruveden iskelmäviikon iskelmämestari taulukilpailu on ratkennut ja meillä on vieressäni iloinen, vähän hieman yllättynytkin Sari Hänninen, onnea. Kiitoksia oikein paljon. Niin, Hietamalta, Äänekoskelta kävi tie sitten tänne Kiuruvedelle. Niin, laulut oli hienoja kaikilla kilpailijoilla. Odotitko tätä voittoa? Tai siis tuliko sitä niin kuin yllätyksenä? Odottaahan nyt aina kaikki sitä voittoa. No, tuli kyllä yllätyksenä, että oli kaksi niin kovaa naista vastuksena, että kyllä tuli ihan puskista. Monesko kerta sinulla on tää Kiuruvedellä, tää laulukilpailu, sä oot ollut mukana? Tää on itse asiassa neljäs kerta. Että tuolla lavalla sanottiin, että kolmas, mutta tämä onkin jo neljäs kerta. Laulut, jotka laulut, oli Kaksi karttaa ja haaveiden laiva. Kyllä. Miksi juuri nämä kappaleet sieltä listalta? Listaa selattua, niin tulin siihen tulokseen, että ne on molemmat niin kuin minun juttu. Minkä luulisit, että se ratkaisi sinulle tämän voiton? En osaa kyllä. Olisiko se sitten se karisma? Niin. Äänekosken Hietama. Minkälainen on semmoinen, sanotaan, viikoittainen musiikillinen annos sinulla siellä kotopuolessa? Paljonko sä käytät aikaa musiikkiin ja laulamiseen? No, täytyy sanoa, että välillä saatan käydä vaikka joka päiväkin lauleskelemassa. Mutta välillä on sitten päiviä, jolloin en käy ollenkaan. Että lallattelen kyllä töissä ja kotona ja lasten kanssa ja näin, mutta töissä on tällä hetkellä niin kiirettä, että ei siellä ole. Siellä ei edi niin kuin laulaa. Mitä tämä voitto sinulle merkitsee? No, tämähän merkitsee todella paljon, että en mä näin suurta saavutusta koskaan niin saanut. Niin, tämä on varmaan sellainen yksi etappi sinullakin, mitä oot miettinyt tässä musiikillisella urallasi. Kyllä, että kyllä tässä on 10 vuotta kierretty vaikka minkä näköisiä kilpailuja ja kyllä tämä niinku aika lailla, en sano, että lopetan missään nimessä, mutta niinku, että aika lailla niinku piste iin päälle kyllä näihin. Eli mikä täällä Kiuruvedellä on sellaista, miksi tulit sen neljännenkin kerran tänne kilpailemaan? No niin itse asiassa tämä neljäs kerta johtui siitä, että mulla jäi pikkusen viime vuonna hampaankoloon, kun en ollut oikein tyytyväinen omaan suoritukseeni ja ja sitten se, että täällä on niin ihana tulla, täällä on niin ihana tunnelma ja sitten näkee näitä ihania tuttavia ja ystäviä. Mitä tästä kesä jatkuu? No tämähän tässä voiton merkeissä ja maanantaina töihin. No niin. Oikein paljon onnea vielä Kiuruveden 2015 iskelmämestarit naisten sarjan voittajalle Sari Hänniselle. Kiitos paljon. Kiitos.